Lähdetään nyt kokeilemaan, että mitä me tuolta muikkuverkolta saadaan. Onko ne osunut oikeaan paikkaan ja onko siellä ollut meille niin sanotusti suopeat virtaukset, että muikkuja on sinne uinut. Samalla reissulla katsotaan tuossa vähän muitakin verkkoja, mutta kohtahan se nähdään, mitä sieltä tulee. Siinä viime videossa, mikä kuvattiin, niin siellä oli yksi oikein hyvä kommentti tästä lipusta. Että se ei nehän täällä, kun ollaan tällä isolla selillä ja täällä tuulee ja paiskoo ja niin poispäin, niin liput ei taho kauan kestää ja totta kai niitä sitten repeilee ja ei niitä lippuja aina ole mukana. Joskus ne lentää kokonaan tästä pois. Mutta niinkin on käynyt. Niin täällä on erittäin hyvä kun on muovipussi mukana, niin tästä saa niin mahdottoman hyvän lipun, saa ison näkyvän ja aika kestävän pohja vaan auki ja sangoista täältä vaan köytetään se toloppaan, niin kyllä toimii. Ja kestää kyllä pitkään ja on paljon parempi kuin joku kaupasta ostettu lippu ja kestää pitempään. Olen niin kuin kokemuksesta voin sen sanoa. Ja sitten täällähän pitää olla tämä heijastin täällä keskellä tolppaa. Ihan sen takia, että pimeessäkin esimerkiksi löytää omat lippunsa ja sitten kaikki kulkijat niin näkee missä se verkkojata on. Ja nämä kannattaa pitää sen takia kunnossa, että kun täällä on paljon kulkijoita ja jos nämä liput ei täällä todellakaan näy, niin voi käydä niin, että siellä on naru poikki ja huonossa tapauksessa niin ne verkot häviää kokonaan sieltä. Ja vaikea niitä on sitten löytää niitä kuka sitä ajoi ja niin poispäin. Tähän voi laittaa ihan periaatteessa minkälaisen vaan, kun se vaan pysyy tanko pystyssä tässä, niin vaikka vanhat kalsarit vetää tähän lahkeista kiinni ja kyllä se siinä liehuu. Nehän on niin köykäisiä tänä päivänä, ne on kuin silkkiä ja niitähän ei kuulemma enää kärsisi pestäkään, että nehän pitäisi tuulettamalla pestä. Niin siinä on semmonen hyvä idea, että ei muuta kuin tähän semmoset kalsarit lahkeista tänne kiinni ja antaa niiden tässä aina tuulettua ja kun käy täällä kalalla, niin vaihtaa tästä aina puhtaat kalsarit jalkaan. Et jos vaan sen kehtaa täällä tehdä, että ei ole kauheasti kiikaroitsijoita, niin kyllä toimii. Ja siinä on vielä yksi semmonen homma, että... Pakko nyt tähän keskeyttää, että älä nyt vaan sano, että sulla on likaiset kalsarit jalassa ja sä menet ne siihen lipuksi laittaa. Joo, ei tää on vaan tämmönen vihje. Okay. Tää on vaan vihje, että minulla ei ole nyt tällä hetkellä edes niin köykäisiä kalsareita. Kyllä mullakin on tää olemassa. Okay. Ja sitten siinä on vielä yksi se hyvä puoli, että ohikulkijat tuossa ja utelijat, ne pysyy kyllä kaukana, kun tässä vanhat kalsarit on tässä tapissa, niin ei varmaan tule lähellekään kukaan sun verkkojas. No siinä oli taas hyvä tämmönen kalamiehen tipsi. No niin nyt sitten Hannu vähän neuvoo, miten tää homma toimii. Mä oon joskus aikoinaan ollut muikkuverkoilla mukana, mutta siitä on kyllä aikaa niin kautta, ei muista yhtään, miten tää homma toimii. Niin. Joo, kaikista helpointahan se on, kun vetää veneen ylite, mutta silloin pitää olla sillä tavalla, että täällä ei voi olla hankaimia, koska siihen se tarttuu aina kiinni, eikä oikein mitään muutakaan, mihinkä se tarttuu, vaan että olisi suht siloiset nämä laajat, mistä vetää ylite. Ja kun se vetää tästä sylistä, niin tästä sä voit aina ottaa muikun pois. Joo. Ja kaksi miestä kun on, niin voisi istua vaikka vastakkainkin. Toinen ottaa alapaulan, toinen yläpaula. Mutta me nyt istutaan näin rinnakkain, se käy näinkin oikein hyvin. Ja vallankin kun keli on näin makea,
tuuli ei paina venettä, ei ole mitään ongelmaa. Joo. Niin tää onnistuu oikein hienosti. Ja muikkuhan yleisesti ottaen lähtee helposti verkosta pois, kun pään saatusta silmästä läpi, niin sehän ei tarvi muuta kuin nykäiset sen sieltä, niin se on siinä. Selvä. Sitten jos se on vähän suustansa kiinni, niin sitten otetaan siitä pois. Joo. Ja sillä selvä. Ja täältähän näitä muikkuja rupeaa tulla. Oho. Ihan hyvän kokoista muikkua. Tää on semmoista 17 sentin muikkua. Aika liki, ei se paljon heitä. Joo. Oikein hyvä muikku. Okei, multa se ei käynyt ihan niin näppärästi, No kyllä mutta... kun oot nyt taas sitä 100 ottanut, niin se rupeaa käymään. 100 kun on otettu. Niin. Mutta kyllä täältä muikkuja vaan löytyy. Joo. Mites mistä kautta mä nyt löydän? Tää on täällä jossain pussissa. Ei sun tarvi sitä hakea. Otat siitä vaan ja kyllä se tulee siitä silmästä. Totta. Ei sitä tarvi hakea. Siitä vaan ja pää vapaaksi ja muuta kuin sujauhutat läpi. No sehän tuli näppärästi. Niin. Joo. Kato se, että nyt että paula ei mene tämän päälle. Tän ylitä, niin, ettei se mene rullaamaan. Niin, että alapaula menee alimmaksi. Noin. Siinä on sun muikkus. Mä otan täältä itse. Joo. Selvä. Se on niin loistavaa kalaa tämä, että tätä moni pitää maailman parhaana kalana. Ja kyllä minun on sanottava, että tämä on minun suosikkikala tämä muikku. Kävikös tässä nyt just niin kuin sä sanoit? Ei, kun se meni tuolta. Joo, mä en tiedä, sun pitää hoitaa se puoli. Mä hoidan tämän puolen. Joo, mulla on tässä vaan nyt miettimistäni, mutta yritän. Ei se tarvitse, kun se vaan pysyy alapaula alapuolella ja yläpaula yläpuolella, niin siitä se menee. Kyllä se alku opettelee vielä, mutta eiköhän tästä. Kyllä se siitä. Kyllä se siitä. Mä kun katson näitä itekseen, niin mä olen tuossa ihan seisaalta ja katon, mutta me nyt ollaan nyt näin. Näin tässä. Niin. Mä yleisesti ottaen seison. Sitten jos on ihan hirveästi tavaraa, niin sitten täytyy välillä ihan pistää tää verkko kiinni tuohon knaappiin ja sitten päästellä, jos niitä yhdellä paikalla tuossa sattuu olemaan 20 kasassa. Joo. Kun muikkua voi joskus tulla ihan tolkuttomia määriä. Mikäs on niinku paras saalis? Mikä on isoin määrä, mitä olet kerralla saanut? Niin jos kiloissa vaikka miettii. Suurin saalis on, jos se on syksyllä kutuaikaa, niin olen joskus, mitähän mä oon saanut, likelle 50 kiloa, 45 kiloa aina. 45 kiloa? Aina. Yhdellä kertaa? Yhdellä kerralla. Monellako verkolla? Mulla oli silloin hetkinen, montakohan oliko mulla 7 vai 8 verkkoa. Joo. Ne oli hyvin matalassa vielä tuolla. Okei. Tuolla, niin se on niinku suurin, se on muistaakseni suurin mikä on. Kyllä sitä 10 kiloja olen saanut monta kertaa. Joo. Mutta eihän tähän aikaan, niin harvoin nyt semmoista osuu, mutta kyllä jos muikkuparvi oikein pamahtaa, niin kyllä siellä osaa olla. Joo. Mutta yleensä puhutaan tähän aikaan vuodesta, niin yhdestä verkosta niin saadaan semmonen ehkä niin kuin keskivertona 1–3 kiloa, sanotaanko nyt näin. Verkosta? Yhdestä verkosta, niin Joo. se harvemmin siellä nyt alle kiloa kuitenkaan on, mutta voi olla se 3 kiloa, jopa 4 tähän aikaan vuodesta. Paljon veden lämpötila nyt on tällä hetkellä? Se on eiköhän se ollut 18. Ja missä, onko ne edelleen siellä 20? On siellä ne on. Kyllä 15kin kärsii nostaa, jos niin ottaa sen riski, että siellä on sitten, saattaa olla näitä ahvenia. Joku näitä aina osuu, kun tätä verkkoa koetaan, niin tässä vaiheessa se on jonkun aikaa ylällä ja pinnassa. Siihen kerkee uida täällä jokunen. Okei. Heitetään se tonne ja annetaan sitä noille lokkiloille, koska nehän villiintyy. Puotetaan sitten kun lähetään. Joo. Niin
Mutta kun se puottaa tuonne 20 nyt, niin se on kyllä niin turvallista, että vaikka on myrääkin, niin kun tässä olikin ihan tolokuton myrä, niin se ei niin NS-roskakala, ahvenet ja särjet ja... Mä en kyllä pidä niitä roskakaloja. No ei, mutta kun sitä puhutaan, totta kai kun muikustetaan, niin ei me silloin sitä oteta, niin. Silloin sitä pidetään ikään kuin roskakalana, vaikka se on hyvä kala. Joo. Mutta eihän sitä muikustaessa sitä ei haluta. Niin ei sitä tuonne 20 myrälläkään, niin ei sitä sinne juurikaan kyllä mene. Mutta jos sä nostat nämä esimerkiksi 15 metriin nämä verkot ja semmonen myräkkä tulee, niin kyllä siellä vaan on niitä. Joo. Ootas, mulla on nyt täällä vähän... Ja kun siinä on vielä sellainen homma sitten, että kun se nostaa näitä virtauksia täällä kauheasti, niin ne virtaukset nostaa sitä verkkoa. Se on ihan... Ootapas nyt tää verkko. Joo, saatat sen tuolta tälle puolelle. Niin, elikkä se on mennyt tuolla sit väärinpäin. Tää? Jos se kerran tälle puolelle pitää tulla. No niin. Eihän se tälle puolelle voi. Pitääkö ottaa pakkia? No varmaan tarvii sit sen verran, että katsoo, että kummalle puolelle se tulee. Täällä on pari särkeä, mä otan noin pois. Niin se on tuolla on niin isoja virtauksia. Tuolla syvemmälläkin, että se on ihan niin kuin pistäisit vaikka poikki kosken verkon. Ei se ihan oikein sen. Noniin, mutta kato kun sä heitit sen niin tälle puolelle, mä luulin, että mä olin laittanut väärin. Joo. Ei oikein. Oikein. Se kun suolat sille puolelle alapaulaa ja tälle puolelle yläpaulaa, niin sehän toimii. Joo, mä en ole kauhean kokenut verkkokalastaja, niin tää on vähän tämmöstä, en oikein tottunut käsittelemään näitä. Mutta tässä on siis ehdoton, että pitää olla kummihousut. Niin, tässä on muuten kalsarit märkänä. Niin. Muuten. No saahan ne kun sitten vaihtaa tuolla toisessa päässä, kun lipusta. Ne kun on tangossa tuolla on kuivat kalsarit. Ne voi vaihtaa. Niin. Mutta kyllä suosittelen tähän kummihousua. Niin niin tää pärskii vähän. Homma toimii. Joo. Niin, olin sitä sanomassa, että se on ihan sama, jos sä veät kosken poikki verkon, niin kyllä se vaan ylös nousee. Ja se on ihan sama täällä. Siellä on niin kova virtaus tuolla. Joo. Että se huomaa verkostakin silloin, kun se oikein puristaa, niin se on se yläpaula, niin se on kuin viulun kieli. Että sillä saisi melkein ukkonoaa opetella soittaa. Hei, se jäi tuossa vielä kesken. Nämä on 20 nytten, 20 metrissä. Niin, yläpaula. Yläpaula. Niin, missä vaiheessa sä rupeat hinaa sitä siis? Minkä verran pitää olla asteet, että sä rupeat hinaa sitä ylöspäin ja mihin syvyyteen sä sitten nostat sitä? No, niin kuin mä silloin kun ruvettiin tuolla rannassa, kun tehtiin sitä, niin sanoin, että se on semmoinen nyrkkisääntö, että se on aste ja metri. Aste ja metri. Aste ja metri. Joo. Että se on aika turvallinen, sanotaanko nyt näin. Joo. Mutta sekin on tietysti se on järvikohtaista vähän se homma, että ei se varmaan kaikilla järvillä ole ihan sama ja eihän järvet on eri syvyyksisiä ja näin poispäin. Joo. Mutta täällä missä tätä vettä on vähän reippaasti ja täällä on syvyyttäkin niin 60 nyt tulee metriä. Tässäkin on syvimmillään 50 metriä. Niin kyllä se täällä aika hyvin paikkansa pitää. Pannaan toi pytynnaru pitää heittää tolle puolelle, niin se pytty ui sitten tuolla. Siinä oli ensimmäinen verkko ja täällä kun oli se hirmuinen myräkkä tässä alkuviikosta, niin se tosissaan se kiristi tätä verkkoa niin, että tää nousi liian ylös. Niin mä lisäsin tähän keskelle painon. Mä laitoin sen, että se painaa tätä verkkoa alas, että se ei nouse sinne ylös, että ei tule sitä särkeä ja ahventa. Mutta muikkuhan on kyllä niin helppo ottaa. Että muikku tulee kyllä tosi nätisti. Se on ihan, muikku ja siika, niin ne on niin helppoja ottaa verkosta, että on 2 helpointa kalaa. Mikä muikku ja siika?
Tuleeko siika samalla lailla No tällainen? siika on kanssa, kato, siinä ei ole mitään mihinkä tarttus. Mutta sitten taas kun sulla on kuha verkossa kiinni, kun siinä on niin kauheasti Piikkiä okasia ja piikkiä joka suuntaan, niin sehän ei tule sieltä, jos se sinne on kietoutunut mitenkään muuten kuin pää eellä. Joo. Sehän ei tule sieltä. Ja sieltä on pakko katkoa lankoja. Joo. Sitä ei, minä ainakaan rupea niitä purkamaan sieltä. Täällä on muikkuverkot on katsottava niin kuin kaikki muutkin verkot, niin joka päivähän ne on katsottava. Ihan ehdottomasti. Jos et sä katso niitä, niin sitten sä saat sieltä sitä pilaantunutta kalaa. Ja tämmönen muikkukin, niin kun se tähän kuolee, niin se alkaa turpoamaan. Niin. Vaikea ottaa pois. Niin, se kun turpoo tuohon, niin sittenhän se hankalaa ottaa. Kun se on pehmonen ja turpee. Joo. Tekeekö se... No tietysti kaikki verkothan pitää käydä aina katsomassa, Kyllä. mutta muikku, kun se on tämmönen pehmeä kala, niin se vielä entistä nopeammin sit menee pilalle. No. Vai? Onko siinä mitään semmoista? Kyllähän kaikki kala pilaantuu, mutta kyllähän pehmonen kala ehkä kaikista nopeiten pilaantuva on siika. Se on niin pehmeä kala. Okei. Et muikkukin kestää vähän paremmin. Joo. Mutta kyllä jos sä jätät täältä yhden vuorokauden väliin, että käyt vaan joka toinen vuorokausi, niin kyllä sä saat pehmosta ottaa täältä pois paljon. Joo. Et ei se ole enää, se ei ole käyttökelpoista tavaraa enää. Joo. Joka päivä. Niin, ja kyllähän täälläkin on sillä, että onhan täällä niitä kuolleitakin. Valtaosa on ihan elävää, mutta on kuolleitakin, mutta ne on vielä ihan hyviä, ne ei ole menneet miksikään. Joo. Mutta ehdottomasti joka päivä, jos verkot laittaa, niin siihen pitää sitten... Se pitää sitoutua siihen hommaan. Kyllä. Ei se ole semmoista, että laitetaan ne sinne ja kalat mätänee Ja sen takia niin verkkomiehet tahtoo vaan vähentyä, kun ei sitten... Ei päästä. Ei pääse, ei ole aikaa, taikka niin ei sitten joskus huvitakaan lähteä, niin kyllä sillä kun kerran siivoo oikein mätäiset verkot, niin se verkkokalastuksen innostus saattaa hukkua siinä. Niin, se oli sitten siinä. Niin. Joo. Kyllä ehdottomasti niin siellä pitää käydä, ja kesäkuumallahan toki on silloin niin sanotaan just joskus heinäkuussa, kun siikakin on ihan ajallaan ja niitä tulee, niin siellä pitäisi käydä aamuilla. Niin. Silloin sä saat sillä, että siellä ei ole yhtään pilalla. Joo. Että se on siian kohdalla semmoista, että tommonen kovempi kala säilyy vähän paremmin kuitenkin, että vaikka käy kerran vuorokaudessa, niin harvemmin siellä nyt on sillä, että siellä nyt on pilalle mennyttä. Joo. Mutta kyllä ahvenkin osaa mennä pilalle, kun se on verkon kattonut ja se saman tien heti menee sinne ja tukehtuu. Joo. Niin osaahan se pehmetä. Sieltä tulee. Kyllä täällä vaan muikkua on. Oh. Mutta nämä on kyllä kivoja kyllä ottaa pois täältä. No tää on se maailman helpoin otettava. Että tässä onnistuu ei ole tällä mitään. kokemattomalla. Tää on tähän aikaan jo ajattelin, että se on näin hyvää tämän kokosta. Oh. 17-18 senttistä muikkua ja niin nyt kun se tästä vielä paranee, kun se alkaa tätä mätiä kasvattamaan, että siellähän on ensi kuussa on jo hyvästi mätiä lokakuussa. Ja se turpoo tästä vielä ja se vielä rasvottuu, niin se vaan paranee. Joo. Se vaan paranee. Täälläkin oli harvat verkot. Mutta minä tässä nyt sitten, kun niin näitä muikulle oli vähän tarvetta tuossa, niin laiton tänne vielä, lisäsin, että täällä on nyt muikkuverkot täälläkin päässä. Ja täältähän näitä tulee lisää. Täältä nää tulee. Kuka se sanoi, että täältähän näitä tulee? Se oli tossa kenraalipantsää pojissa. Niin justi. Siitä kun ne sai semmosen kaljapullon kokoisen hauen, niin ne totesi, että täältä ne oli just ollut tossa Jäämerellä vai missä ne on ollut kalastamassa, eikä mitään saanut. Niin. Sitten ne meni jollekin pikku Lammelle. lammelle ja sai kaljapullon kokoisen hauen. Ne totesi vaan, että täältä nää tulee. Justi se hieno. No, hyvä sarja. On se hyvä. Suosittelen ehdottomasti. Tekisivät vaan lisää niitä kausiasi. Joo, kyllä ne niitä Ville varmaan tekee. No en tiedä, että se on aika monta vuotta, että en ole tehnyt niitä.
Täällä ei ole ihan niin paljon. Tuossa on kyllä jännä juttu että jossakin verkossa niitä, niin kuin tuossa oli tuo äskeinen verkko, niin siinä oli aika hyvinkin sitä muikkua. Niin siinä silmäkoossa voi olla, siinä ei tarvi olla kuin muutaman 10 ero. Ja tässä on 17 millinen ja verkko, niin kuin toikin oli, tai ainakin pitäisi olla. Jos ei se olekaan kuin vaikka 16,8. Niin siinäkin on jo ero. Joo. Että tuo muikku on niin tarkka siinä. Joo. Kun eihän se nyt ihan justiinsa. Heittojahan niissä. Niin. Tää kääntyi nimittäin tää tuulen suunta nyt just. Joo. Selkeästi kato kääntyy tuohon verkon. Joo, mutta kato kun nyt käykin tuuli tuolta. Joo. No, toivotaan, ettei ne ihan kauheassa mytyssä tuolla. No, kato, se on niinku se verkkomiehen painajainen on se, että tuuli kääntää se 5-6 kertaa sun verkon kattomisen kohdalla niin tuulta, suuntaan. Joo. Mutta on kyllä helppo katsoa tällainen verkkoa, että istuu tässä vaan ja vetelee ylitettä. Tää on hyvin yksinkertaista. Että niinkö, tämähän on oikein mukavaa puuhaa. Joo. Ei ota hartioihin eikä... Ei tässä mitään, ja kun on tämmönen rauhallinen keli, niin eihän tässä nyt niin, no ole... myrskyllä on tietysti aina eri juttu, mutta tällä... Itekseen kun on, niin tyynellä. harvemmin mä istun. Kyllä mä melkein Joo. Melkein katon seisalta. Noniin, se sieltä. Tuolta. No. Noin. Mitäs kun sä tulet seuraavan kerran tänne ja sitten ne on ihan solmussa tuolla? No mä oikasin. Meikäläinen pistänyt ne rullalle tuonne. Ei se mitään, ei ne kyllä ne vaan oikeaa. Se on semmonen juttu, että jos ne paulat ei pahasti ole päällekkäin, niin kyllä ne oikeaa. Joo. Mä oon tehnyt joskus sillä tavalla, kun näitä muikkuja on tullut ylenpalttisesti ja liikaa ja en ole niitä verkkoja vihtinyt ottaa pois, niin mä oon laittanut noin paulat päällekkäin, että se ei pyy. Niin joo. Niin mä nostan ne paulat sillä lailla päällekkäin. Mä nostan vuoron perään näin toiselta ja toiselta puolelta, niin sinne ei jää paljonkaan sitä pyyntiä sitten. Okei. Niin sillä lailla pystyy rajoittamaan, niin ei niitä tarvi aina sitä ottaa pois, eikä tarvi vaihtaakaan niitä verkkoja. Toihan on hyvä tipsi kyllä. Niin. Voi sillain tehdä jos... No jos niitä liikaa tulee, niin eihän näitä nyt näissä on aika hommansa kuitenkin sitten, jos sä rupeat niitä sitä ottaa pois näitä verkkoja ja sillä tavalla. Tietysti mieluummin sit laittaa harvaa, jos niin ei muikkuja halua ollenkaan, niin pistää niin harvoja, että ei varmaan mene mitään. Joo. 100 millisen kun heittää, niin ei saa yhtään kalaa, vaikka ne olisi vuoden siellä. Mutta kun pistää tuosta päällekkäin, niin sieltä joku muikku tulee, mutta sieltä ei tule paljon. Kyllä tää on ihan laheeta hommaa. Tämähän on ihan mukavaa hommaa. No se oli siinä. Muistaa vaan nämä kurahousut, että Ei se. muuten on kyllä kalsarit. Taikka sitten uikkareilla. Niin tällainen syksyllä. No vielä se ehkä menisi, mutta sit kun tulee räntää, niin... No ei se. Kyllä se nytkin voi sanoa, että kyllä se vähän kälystä on nyt. No. Mieluummin ottaa kuin mihosta. No se on kyllä totta. Nyt ei tarvii muuta kuin puotetaan verkko sinne, niin se on siellä. Noi. Kyllä me sieltä saatiin kuule ihan hyvästikin. Hyvä saalis. Tähän aikaan vuodesta hyvä saalis. Joo. Ihan riittävästi. Nyt lähdetään tekemään niistä ruokaa sitten. Joo. Siivotaan ja sitten vähän laittaa uuniin ja Puhkotaan. puhkotaan. Muikun siivoamista sanotaan puhkomiseksi. Puhkotaan muikut. Niin.